Moi taas Turku! Me ollaan täällä Veturikadulla A-Kruunun uudiskohteella taas ja nyt me esitellään teille 4 seuraavaksi. Viime videossa käytiin kattoo yksiöä, niin nyt tässä olisi sitten tää 3 makuuhuoneen huoneisto seuraavaksi. Tää asunto oli tosi tilava ja tässä oli myöskin tosi toimiva pohjaratkaisu ja aina plussaa kun on erikseen kylpyhuone ja vessa. Tässä näkyy tää isoin makuuhuone. Tämä talo kuuluu kaukolämpöverkkoon, eli kaikissa asunnoissa on vesikiertoinen lattialämmitys, eli ei pattereita. Sitten lähdetään katsoa kolmioa seuraavaksi, eli 59 neliötä, tosi valoisa. Myös kolmioista löytyy vaatehuoneet ja lasitetut parvekkeet. Viime videossa hehkutettiin sitä, että tämä on ihan tässä rautatieaseman välittömässä läheisyydessä ja myöskin Turun keskustan lähellä, mutta autoilijoille hyviä uutisia, tänne rakentuu myöskin autohalli tonne talon alle. Ja pyörävarasto on niin iso, että sinne mahtuu 70 pyörää. No meillä ei nyt ollut pyörät mukana, niin me lähdettiin matkaan ihan jalkaisin, mutta sillä tavallahan nämä nähtävyydet parhaiten kokeekin. Keskustan läheisyys on kyllä yksi ihan parhaita puolia tässä A-Kruunun uudessa kohteessa. Turku on tosi kaunis kaupunki ja täynnä kulttuuria, taidetta, arkkitehtuuria. Jos nämä on sellaisia asioita, mitkä on lähellä sunkin sydäntä, niin tiedoksesi, että hakuaika on alkanut. Eli kipin kapin A-Kruunun verkkosivuille.